Löysin Ankkalasta pienen ankanpojan. En tiedä, näettekö te. Toin sen tänne lämpiämään. Se näyttää ihan vastasyntyneeltä. Nyt se on lämminnyt. Se oli ihan kylmä. Ja kukaan ei näyttänyt pitävän siitä huolta, joten mä toin sen tänne lämpiään. Ehkä mun täytyy viedä se kotiin sitten. Et varmaan ihan vielä tarvii ruokaa. Sä oot just kuoriutunut. Tää ankat on mulle vähän mysteeri. Ehkä ne ei sitten osaa huolehtia niistä poikasistaan, mutta me voidaan huolehtia siitä, ei siinä mitään. Kyllä me susta huolta pidetään, jos noi ankat ei pidä susta huolta. Ne. Hän on nyt lämminnyt ja hän on oikein pirteä. Katsotaan nyt, jos sieltä rupeaa kuoriutumaan muitakin. Kuumaa on. Kuuma. Suurin osa kanoista makailee tuo varjossa. On ruokansa saaneet. Ja mä menen tonne kasvimaalle. Näytän teille kohta, mitä mulla siellä on. Ei siis paljon mitään, huomioon ottaen tilanteen jalkapuolena. Mutta mä oon semmonen ihminen, että mä tykkään iloita vähästäkin. Iloitaan tästä tuulesta ja puolipylvisestä säästä ja uudesta ankanpoikasesta ja ollaan tyytyväisiä tähän päivään. Tässä on salaattia ja retiisiä ja kulkkua. Pitää nyt kohta kastella. Mansikkamaata on kitketty ainakin jonkun verran. Tuohon mä oon laittanut punajuuria. Toi punainen verkko tai toi oranssi verkko on melkein kokonaan saatu irrotettua. Ja se täytyy irrottaa, jotta voidaan sitten trimmeröidä täältä. Ja nyt mä ajattelin sitten ruveta kitkeen näitä. Tässä on seuraava penkki. Tuon penkin väliin mä laitoin pahvia ja olkee ja siihen vaan kaikkien kasvien päälle, mitä niitä turhaan kitkemään. Tästä penkistä ne täytyy kitkeä, mutta eiköhän tässä nyt kohta päästä kylvämään. On kyllä kuivaa. Tällaisella säällä on rikkaruohot helppo iskoa ja nostaa tuohon kuivumaan. Ei jää kyllä mitään. Muisto vain. Haluaa nostaa peltoohdakkeen ilman hanskoja. Painaan sitä tolleen, työntää käden tuonne maan alle ja sitten kiskasee. Ei pistä. Ainakaan kovin paljon. Nokkoset on mun mielestä inhottavampia. Peltoohdakkeen pisto ei pistä myöhemmin, mutta nokkosen pisto pistää myöhemmin.
Sieltä löytyi viimevuotinen punasipuli. En ole vielä päättänyt, mitä tähän tulee. Niin. Nyt sä saat vielä kävellä siinä. Nyt mä otan mun siemenpussin. Ja menen tähän istumaan. Filomeston. Et tonne näin. Pois. Sinne niin. Istu siihen. Noin. Hyvä. Mulla oli lyhyt hame ja pitkä hame, niin mä laitoin lyhyen hameen mulle ponchoksi, ettei ötökät syö. Tässä vähän, aina kun tuuli tyyntyy, niin on vähän. Vitsi, kun mä oon hikinen. Mä ajattelin, että jos mä laitankin tähän kesäkurpitsaa. Muistaakseni kesäkurpitsaa oli tässä, mutta mä luulen, että tää on nyt niin... Tässä on nyt niin paljon heinää, että mä vaan peitän sen tai ajan ruohikon trimmerillä. Nää oli niinku helpompia tästä lähteä. Tonne vois kans laittaa jotain. Ja pistän tähän muutaman kesäkurpitsan ainakin. Ja sitten tonne vois kans laittaa. Tohon mä oon nyt jo tuonut sitä. Kompostia, se on todella kuivaa, että se on ihan tuommoista kökköstä, mutta kyllähän se sitten sateen aikana rupeaa luovuttamaan sitten kaikkea sitä hyvää. Mä tuon sitä tähän sitten, se on vähän niin kuin tuommoinen hyvä kate sitten tuohon noin. Ja tuossa on toi mun surullisen kuuluisa valkosipulipenkki. Siellä ne valkosipulit on aika kuivia. Mä odotan, että olisi vähän viileämpi päivä, että voisi tulla pitkä hihasen kanssa vetää noin tuolta. Siellä on aika paljon nokkosta ja ohdaketta. Mut joo. Sitten vaan kesäkurpitsaa. Mä taidan pistää. Jos mä pistän tonne. Mikä tää nyt on? Vihreätä kesäkurpitsaa. Ja tähän keltaista kesäkurpitsaa. No niin. Nyt ne on kasteltu. Ja mä toin tähän käytävälle olkeen. Nyt kun vaan joka päivä kastelee ja toivottavasti ehkä saadaan sadettakin. Niin eiköhän ne siitä lähde sitten kasvamaan. Me katsoo, mitä sille ankalle kuuluu tuolla. Kanat on löytänyt mukavan paikan tosta. Onko siellä yritystä tehdä kylpypaikkaa vai? Vissii. Kanat kylpee siis hiekassa. Siinä taitaa olla hiekkaa. No nyt te saatte kaikki kylpeä. Katon, että onko mun kirsikkapuuni täällä hengissä. Kyllä se siellä on. Täytyy tulla vähän raivaamaan sen ympäri. Mä liikun ihan hyvin, mutta epätasaisessa maastossa se muuttuu hyvin vaivaseksi. Se liikunta. Voi tupu sinua. Sä oot kyllä lihonut, mutta etkö sä oikein tajua, miten sieltä tullaan ulos? Kummasti ne on oppinut noihin muninta. Koppeihin munimaa. Ihan hassuja oot.
Siellä se nukkuu ihan tyytyväisenä lämpimässä. Mä käyn katsomassa, onko kuoriutunut uusi. Niin. Mä tässä mietin, että mitä kannattaisi tehdä. Jos ne toiset ankat kiusaa sitä yhtä ankkaa. Ja kun se on poissa syömässä, niin ne menee tuhoon sen pesään ja muuta sellaista. Jos mä yrittäisin laittaa ton pikkuankan sen emon alle. Jos se ei onnistu, se emo ei suostu ottaa sitä, niin sitten mä vien sen kotiin. Koska jos se on emon alla, niin silloin hyvät, paremmat mahdollisuudet selviytyä. Jos mä laitan sen oven, mä laitoin äsken jo sen karsinan oven kiinni. Koska mulla ei ole nyt mitään lämpölamppua. Kyllä täällä aika lämmin on, mutta pitäisi olla jotain. Kuitenkin. Yli 30 astetta yölläkin. Siellä se piipittää. No niin. No niin, mennäs kattoo, jos sun äitis huolissut. Mä luulen, että tää on siltä ruskealta ankalta, kun mä oon nyt niitä tuossa tarkkaillut. Se ruskea ankka hautoo ihan koko ajan. No niin, nyt mennään äiskän luokse. Telkesin tämän oven. Noin saa mennä tonne, jos haluavat. Neilläkin on siellä pesä, mutta ei ne istu siellä. Kokeillaan. Okei, mä menen pois. No niin, nyt se on siellä alla. Hyvä. Täällä on hyvä ratkaisu. No niin, ja noutaja saapuu. Juuri sopivasti. Kiitos sulle, kun olit mukana. Moi moi!